Aurinkoista huomenta kaikille, ja haluan tähän todella vielä lisätä sen, että mulla on tosiaan professuuri tuolla Turun yliopiston hoitotieteen laitoksella, mutta myöskin sivutoimi Turun kaupungilla, toimin ylihoitajana. Oli kiva tulla tänne tuomaan terveisiä tietysti hoitotieteen laitokselta, mutta erityisesti haluan tässä keskittyä ikääntyneiden ihmisten asiaan ja erityisesti sellaisten ikääntyneiden ihmisten, jotka ovat palveluiden piirissä. Siellä tietysti sitten ikääntyneet varmaan jossakin vaiheessa kaikki ovat erilaisten palveluiden piirissä. Päivän teemaan liittyen rakensin tämän esityksen sillä tavalla, että katsotaan ihan hetki muutostarpeita, perusteita. Kaikki tiedämme, että meillä on iso uudistus tässä meneillään ja jännityksellä nyt odotamme, että minkälaiseksi tämä lainsäädäntö tässä sitten muodostuu. Ja varmasti joissakin kunnissa, alueilla on ollut murhetta siitä, että kun tätä lainsäädäntöä ei ole. Että mitä tehdään, mutta sanoisinko niin, että olkoon se rakenne tai järjestelmä mikä tahansa, niin meillä on aina sisällöllistä kehittämistä, meillä on aina asioiden pohtimista uudesta näkökulmasta, ja nyt tämän päivän teeman mukaisesti tämä osallisuus on yksi keskeinen. Miten iäkkäät ovat osallisia meidän palveluissa ja niiden kehittämisessä? Ihan muutama sana vanhenemisesta, ihan tutkimustuloksia. Erityisesti mä painotan tähän asiakaskeskeisyyteen, palveluhoidon yksilöllisyyteen. Tämähän on hallituksen ohjelman yksi keskeinen periaate ollut jo muutamankin ajan, mutta erityisesti tätä asiakaskeskeisyyttä nyt korostetaan, ja se liittyy hyvin tähän, mitä tämä osallisuus ehkä sitten voisi olla, ja erityisesti tapaan, miten me näemme palveluiden käyttäjät, väestön, niin kuin mikä on se asiakaskeskeisyys, mitä se sitten heille ehkä tarkoittaisi. Ja mä väitän, että me ammattilaiset katsomme tätä hieman eri näkökulmasta. Otan esimerkin tänne loppuun tällaisesta asiasta kuin toteutumatta jäävä hoito. Me olemme osallisia Euroopan unionin tästä COST-hankkeesta, jossa tällä hetkellä on 33 maata. Ja tämän hankkeen keskeinen idea olisi tunnistaa tällaista toteutumatta jäävää hoitoa. Ja mä pyrin perustelemaan ja kertomaan, että mitä se nyt sitten on ja miten se liittyy tähän osallisuuteen tai asiakaskeskeisyyteen. Ja erityisesti se liittyy nyt tähän vaikka RAI-arviointeihin ja niiden käyttöön, koska sen järjestelmän avulla meillä on mahdollisuus arvioida todellisia tarpeita. Ja ihan muutama sana sitten vielä ympäristöstä, että se on sellainen itse asiassa aika käyttämätön voimavara hoitotyössä, ja siihen liittyy tosi vähän tällä hetkellä tutkimusta, että ihan muutama idea siitä, jos katsotaan mitenkä tuota aikaa sitten on, pyrin seuraamaan tuota kelloa ja pitämään ajasta kiinni. Varmaan kaikki tiedämme nämä muutostarpeet, tavat tehdä ja toimia ei vastaa ehkä tämän päivän tarpeita, aikaa, ja juuri se, että meillä on keskusteltu paljon siitä, että onko eri Suomen kolkissa meillä tasa-arvoisia, oikeudenmukaisia palveluita siinä mielessä, että niiden piiriin päästään tasa-arvoisesti tai ne saavutetaan. Meillä myös varmaan on laadun kanssa vaihtelevuutta. Ja nyt kun mä puhun tässä jatkossa näistä erilaisista asioista, niin mä en halua kritisoida, vaan mä otan vain esille asioita, mitä meidän tulee miettiä. Et mä en ota kantaa ehkä niiden toteutumiseen tai tasoon. Se, mikä tässä on niin kuin selvää, on pirstaleinen palvelujärjestelmä. Ja jos me emme oikein itsekään osaa hahmottaa, kun me ammattilaisina toimimme, niin mitenkä meidän asiakkaat sitten osaa hahmottaa. Meillä on erilaisia nimityksiä erilaisille palveluille, ja meillä on varsin monenlaisia nimityksiä. Ja tämäkin on minusta vähän semmoinen eettinen kysymys, että mistä asiakkaat tietävät sitten, että mistä he sitä palvelua saavat. Ja varsinkin, mitenkä me sitten kuvaamme tai avaamme sen,
mitä meidän palvelujärjestelmä sitten asiakkaalle lisää hyvää tuottaa. Siiloutumisesta on paljon puhuttu ja se, että me olemme hyvin niin kuin ammattilaiskeskeisiä, mutta että tällä hetkellä nähdään, että tämä lähtökohta toiminnalle ei tulisi olla enää pelkästään ammattilais- tai toimintajärjestelmäkeskeistä, vaan asiakaskeskeistä. Eli keille me sitten palveluita tuotamme ja mitä lisäarvoa meidän asiakkaille tai väestölle tuotamme. Mielenkiintoista on ollut tutkailla tätä arvoperusta asiaa. Meillä on erilaisia ammattiryhmiä ja jokaisella ammattiryhmällä on omanlaisensa eettiset koodistot ja ikään kuin olisi erilaiset arvoperustat. Mutta sitten kun tutkimuksesta tätä katsoo, että miten eri ammattiryhmät ovat esimerkiksi asiakaskeskeisyyttä, potilaslähtöisyyttä, tämän tyyppisiä käsitteitä määritelleet ja niitä arvoja, niin ne on hyvin samantyyppisiä. Niitä ehkä hieman eri termein keskustellaan niistä ja erilaisia käsitteitä käytetään, mutta se sisältö on kuitenkin se, että mietitään asiakkaan näkökulmasta ja asiakkaita varten ollaan. Ja tähän liittyy nyt sitten tämä kunnioittava kohtelu. Jokainen meistä on omanlaisensa yksilö, ihmisyksilö, myös ne iäkkäät, myös pienet lapset. Jokainen meistä on ihan fysiologialtaan, fyysiseltä ominaisuudeltaan täysin omanlaisensa. Ja hänellä on ihan tämmöinen fundamentaalinen ihmisarvo. Ja tätä meidän tulee tässä hyvinkin syvällisesti miettiä. Joo, joskus itseäni vähän huolettaa se keskustelu, mitä ikääntyneistä ja ikääntyneistä niin väestönä keskustellaan. Ja viimeinen näistä oli se että uutisoitiin tästä pisteytysjärjestelmästä, joka varmasti ei tarkoituksellista ollut, mutta mietittiin sitä, että kuinka paljon erityyppiset ihmiset rasittavat sosiaali- ja terveyspalvelujärjestelmää. Ja tämähän on sinällänsä niin kuin paradoksi, että me tiedämme, että ikääntymisen myötä, kun solu vanhenee, tulee myöskin erilaisia sairauksia, terveysongelmia. Tämähän on ihan fakta. Mutta se mielenkiintoinen asia on se, että se vanheneminen tapahtuu hyvin eri tavalla. Meillä on jokaisella vähän omanlaisensa prosessi vanheta ja meidän erilaiset kudoksetkin nykykäsityksen mukaan vanhenevat vähän eri vauhtia. Ja tuolla esimerkiksi Sillanpään kuvaus on, että 70-vuotias henkilö voi olla fyysisesti aktiivinen, yhteiskunnallisesti ja työelämäänkin osallistuva. Tai hän voi olla täysin toisen avun varassa oleva hauras henkilö. Ja näitä me ollaan pyritty selittämään perintötekijöillä tai näillä geneettisillä ympäristötekijöillä, mutta itse asiassa se, että miksi tämä prosessi on niin kovasti erilainen, niin sen syy on varmasti niin kuin se ikääntymiseen perimmäinen syy on edelleenkin epäselvä. Et me ei ihan paljon siitä tiedetä. Itse asiassa sitä ei kovinkaan paljoa voi ennustaa. Ja sitten vaan sattuu olemaan niin, että meillä on terveyden epätasa-arvo. Toisilla on sairauksia enemmän ja toisille ne sitten vielä vähän tuppaavat kertymään ja toiset elävät hyvinkin terveinä, hyvin iäkkääksi. Ja tämä meidän pitäisi myös niin kuin huomioida, että mitä muuta ryhmää näin jotenkin käsittelemme kuin ikääntyneiden ryhmää, jos mietimme vaikka 65-vuotiaasta ja sitten on varmasti, olisiko jotain 110 tai mitähän se mahtaa Suomen vanhin asukas tällä hetkellä olla, niin mitä muuta ryhmää me näin niin kuin jotenkin kategorisoidaan ja ajatellaan, että tämä olisi jollakin tavalla hyvinkin homogeeninen ryhmä. No niin, sitten mitä sitä asiakaskeskeisyys nyt sitten voisi olla? Ja mä otan tähän nyt kolme lähestymistapaa. Me puhutaan useasti potilaskeskeisyydestä palvelujärjestelmän näkökulmasta ja ajatellaan niin, että kun me olemme pohtineet asiakkaan kulun ja asiakkaille tarjottavat palvelut, vaikka siellä sujuvuuden näkökulmasta, jatkuvuuden näkökulmasta, niin se olisi sitten asiakaskeskeisyyttä. Ja tästä löytyy paljon kirjallisuutta. Sitten se toinen taso on se, että me voimme hyvinkin pitkälle räätälöidä hoitoa erilaisille asiakasryhmille, vaikka diabeetikoille. Ja meillä on olemassa
käypähoitosuositukset, hoitotyön suositukset. Ja näiden avulla on tarkoitus myöskin taata se, että tiettyjä sairauksia sairastavien hoito olisi myös tasalaatuista. Ja tässä on myöskin arvokysymys perustalla, että onko niin, että meillä on parhaaseen näyttöön perustuva hoitotyö tällä hetkellä käytössä meidän vaikka ikääntyneiden yksiköissä. Ja meidän asiakkaalla, hänellä kuitenkin varmasti on ymmärrys tai ajatus siitä, että juuri hän saa siihen parhaaseen näyttöön perustuvan hoitotyön. Ja tämä kolmas taso on sitten yksilötaso, jossa mennään ihan sinne asiakastyöhön, siihen keskeiseen elementtiin. Ja tässä vähän eri ammattikunnat on määritelleet hieman eri tavoilla, mutta että se ajatus kuitenkin on se, että miten me siinä kahdenkeskisessä vuorovaikutuksessa meidän asiakasta näemme yksilönä ja minkä painon me annamme nyt juuri sille kokemukselle ja niille käsityksille, mitä tällä asiakkaalla itsellään on. Se on ikään kuin tällainen personoitu prosessi, joka sitten tapahtuu siinä kahden välillä. Ja jos mä oon oikein nyt ymmärtänyt, niin erityisesti tämä RAI-järjestelmä pyrkisi siihen, että ammattilaisilla olisi mahdollisuus ymmärtää, oppia ymmärtämään ja nähdä, arvioida niitä todellisia asiakkaan tarpeita, joka on sinällänsä niin kuin hieno, että jos me mietitään eettisestä näkökulmasta, niin me on totuttu ehkä hoitotyössä vähän ajattelemaan, että kaikille samalla tavalla on niin kuin tasa-arvoista. Mutta tavallaan, jos se on kaikille samalla tavalla, niin kun tuossa kuvasin, että minkälaisia meidän ikääntyneet ihmiset on, niin kaikki eivät tarvitse sitä samalla tavalla. Toki hoidon laatu silloin, kun ollaan sen äärellä ja on sama tilanne, niin pitää taata kaikille samanlainen hyvä hoito. Mutta nyt sitten tämä, mikä se todellinen tarve on. Ja siihen näitä työkaluja erityisesti tarvitaan. Ja mun mielestä hoitotyötä on hieman kritisoitu siitä, että kun se on sillä tavalla, että ei voida tehdä esimerkiksi tällaisia randomoituja tutkimuksia, kun sitä ei voida viedä mihinkään laboratorioon, että kuinka pitkälti me nyt sitten tiedämme näistä erilaisista meidän menettelytavoista ja kuinka paljon me pystymme antamaan näitä hoitosuosituksia. Mutta tässä kun on kysymys asiakkaan kokemuksesta, niin jokainen varmasti voi kuvitella itsensä sen asiakkaan sijaan ja miettiä sitten, että minkälainen kokemus siitä hoidosta sitten tulee. No näihin kolmeen nyt peilaten mietin tällaisia asioita. Kirjoitin Turun yliopiston sivuille blogin Sote Akatemia. Meillä on täällä yliopistossa rehtorin perustamana ja nimenomaan näistä eettisistä kysymyksistä. Ja nämä on nyt vähän tämmöisiä kriittisiäkin ja koskee niin kuin tätä valtakuntaa isommaltikin, että kun me ollaan toitotettu tätä asiakaskeskeisyyttä aika pitkään, niin mä kyllä vähän pohdiskelen, että jos se olisi ollut meidän eettinen tai arvoperusta niin ja tämän palvelujärjestelmän kehittämisen punainen lanka, niin miksi tämä järjestelmä on näin vaikeasti hahmottuva ja pirstaleinen? Tai jos taas näyttöön perustuva toiminta, se paras tapa toimia ja tutkittuun tietoon perustuva tapa, se, että me annamme arvon sille ammattilaisten korkealle osaamiselle, joka Suomessa tällä hetkellä on. Ja jos sen ylläpitäminen olisi ollut se punainen lanka, niin minkä tähden tässä uusimmassa laatusuosituksessa, niin sitten se vastaus siihen hoidon laatuun on se, että lasketaan hoitohenkilöstön osaamisen tasoa. Mielestäni sekin on jollakin tavalla ristiriitainen. Ja nyt mä en tarkoita ollenkaan sitä, että varmasti kaikkien osaaminen tarvitaan palveluissa, mutta tämä on niinku tämmöinen isompi kysymys, iso laaja kysymys, että minkälaisia ratkaisuja me oikeasti teemme. Sirpa Pietikäinen on käynyt useassa meidän gerontologisen hoitotieteen päivässä puhumassa ja erityisesti mua kosketti se, joka kertoo ehkä tässäkin jostakin sellaisesta perimmäisestä asenteesta. Miksi me ihmiset, me yhteiskunnassa, myös laajemminkin ehkä joissakin Euroopan maissa, olemme valmiita
tekemään kaikkemme elämän alkupäässä. Me teemme erilaisia toimenpiteitä, hyvinkin vaativia, osaamiseen perustuvia toimenpiteitä siellä, kun ennenaikaisesti sikiöt ja lapset syntyvät. Ja sitten toisaalta, mitä keskustelua me käymme tai jota me niin kuin ikään kuin välitämme, että mikä on se päivän merkitys siellä elämän alkupäässä tai siellä loppupäässä. Ja ei ole yksi eikä kaksi kertaa, kun törmää niin kuin sen henkiseen ajatteluun, että no, oli iäkäs ihminen ja halusi kuolla ja niin edelleen. Ja näin saattaa olla. Mutta me ammattilaisina, me pitää miettiä ihan oikeasti sitä, että jokainen päivä on ihmisyksilön ja yksilön päivä. Ja se on sinällänsä, se on ihan fundamenttiarvo, että se päivä on arvo sinällänsä. Ja sitten tämä viimeinen on, että jos tämä sosiaali- ja terveydenhuollon kehittämistä olisi ohjannut tämä asiakaskeskeisyys, niin eikö tämä nyt tarkoittaisi kansankielellä sitten sitä, että palvelut taataan ja niitä tarvitseville asiakkaille ja potilaille. Ja erityisesti sitä, että vaikka me nyt tehdään iso uudistusta, niin herää kysymys, että miksi meidän iäkkäät väestön tai kansalaiset, miksi he pelkää sitä, että he nyt jollakin tavalla jää ilman palveluita? Ja tämä tulee aika useassa lehtikirjoituksessa tai keskustelussa, että he ajattelevat, että tästä tulee kyllä nyt niin kuin semmoinen palvelujärjestelmä, että ei he sitten ehkä siihen kuulu. Tai kun me puhutaan, että ikääntyminen on ongelma. Siis itse asiassa koko elämä on ongelma, jos me ajatellaan niin sen tähden, että mitä me sille tehdään, että se solu vanhenee. Tässä tapahtuu joka tapauksessa. Jos se olisi ongelma, niin meidän itse elämä olisi ehkä näin äkipäätä ajatellen ongelma. No, tuossa on nyt yksi esimerkki meidän tavasta hoitaa. Me tullaan nyt siihen osallisuuteen. Ja mä en tiedä, onko tässä ajateltu nyt osallisuutta. Että tässä on professori emeriitta Eskola, joka on kirjoittanut kirjan Vanhuus, ja tämä on suora lainaus hänen kirjastaan sivulta 73, ja hänellä on ollut sitten hoitona ilmeisesti täällä hyvinkin tämmöistä verta juoksuttavaa kolmen tyyppistä lääkettä. En ota kantaa siihen nyt, eikä kirjailija itsekään ottanut, että oliko tässä jotakin häikkää, mutta että se pulma oli se, että hoidetaan siis hyvin ja tehokkaasti. Mutta sitten tulee pulma, ongelma, ja tässä oli nyt sitten verenvuoto, ja hän hakeutuu siihen paikkaan, mikä hänen käsityksensä mukaan oli se, mihin hänen kuului mennä tai mihin hänet oli ohjattu. Ja tämä oli aika mielenkiintoinen, että ensimmäisessä vastaanotto- ja valikointiportaassa minulle sanottiin, että mene kotiin, että ei näille täällä mitään voi tehdä. Ja jos se verenvuoto yltyy rajuksi, etkä sitten parissa tunnissa saa loppumaan ja olet vielä hengissä, niin tuu uudelleen ambulanssilla. Ja tämä oli minusta niin kuin mielenkiintoinen. Tässä siis ajatellaan, että asiakkaat osalliseksi hoitoa ja asiakkaat osallistuu aktiivisesti hoitoon. Varmaan lähtökohta oli tämä. Mutta se, että kyllä ammattilaisilla myöskin sitten on joku vastuu siitä, että meidän pitää pystyä arvioimaan myös sitä, että minkälaisia mahdollisia riskejä ja pulmia ja miten nämä asiakkaat sitten oikeasti pärjää näiden tilanteiden kanssa. Tämä oli minusta aika hienoa, että kuinkahan paljon terveydestä ja oudoista oireista huolestuneet vanhukset joutuu jo sairaalan esikarsinnassa palaamaan kotihuolineen ja pelkoineen. Eli tämä liittyy nyt siihen, että osa ihmisistä sitten ehkä miettii, että saanko hoitoa, jos sitä todella tarvitsen, tai se, että onko se kaukana tai mitenkä sinne sitten pääsen, osaanko siis asioida siellä. Ja tämä on kyllä meidän kaikkien yhteinen tehtävä, ja tämä on myös eettinen kysymys. Ja mä haluan vielä sitä korostaa, että kaikessa meidän tekemisessä, vaikka se on meidän arkipäiväistä hoitotyötä esimerkiksi, niin jokaisessa toimessa, mitä me teemme, jokaisessa yksittäisessä tehtävässä on aina eettinen elementti mukana. Kysymys on juuri siitä, että miten sen toimen teen, miten huomioin tämän asiakkaan tai miten mahdollistan sen yksilönä olemisen tai miten mahdollistan sen asiakkaan osallisuuden. Mä katsoin vähän kirjallisuutta ja tämä osallisuusasia, tätä ei ihan
kovin paljon ilmeisesti tieteellisin tutkimuksin on niin kuin tarkasteltu ja sieltä löytynyt ainakin tällaisia tasoja, että me puhutaan palvelun käyttäjien osallisuudesta ja tämä nyt tarkoittaa varmaan sitä, että joku on siis käyttänyt ja sitten jollakin tavalla sitä kautta tulee tällaiseksi niin kuin kokemusperustaiseksi osaajaksi tai ymmärtäjäksi. Ja tämä on yleensä käytetty palvelun laadun ja laadun niin kuin parantamiseen ja tietysti siitä, että teen päätöksiä, kun minun asioistani keskustellaan tai minun hoidostani päätetään, että olenko siinä mukana ja päätöksentekijänä. Ja myös sitä, että mitä voin valita silloin, kun mulla on joku terveystarve. No sitten toinen lähestymistapa oli, että olen siis ollut ehkä potilaana asiakkaana tai olen potentiaalinen asiakas. Niin meillä on erilaisia kokemusasiantuntijoita, asiakasraateja ja näillä yritetään saada asiakasnäkökulmaa palveluihin silloin, kun niitä ehkä kehitetään tai ehkä halutaan palautetta tai halutaan, että on vertaistukea vastaaville asiakasryhmille. Sitten löytyi tällainen lähestymistapa kuin väestön osallisuus, joka ehkä vähän on niin, että missä on niitä mahdollisuuksia osallistua. Ja hienoa on esimerkiksi näiden kärkihankkeiden osalta, ja täällä on tämä kotihoidon ja omaishoidon kärkihanke, josta tämä kompassi mainittiin, joka kuuluu sinne. Niin siellähän tehtiin tällainen kansalaiskysely, otakantaa.fi. Sinne sai kirjoittaa, sen suunnitelma oli esillä ja väestön tai kansalaiset saivat kirjoittaa, että mitä he ajattelivat, pitivät tärkeinä ja sinne itse asiassa aika paljon niitä kommentteja ja tämmöisiä arvoperustaisia kommentteja nimenomaan tuli. Ja tämä voi olla vähän osittain, tämmöinen väestökysely voi olla ihan mahdollinen, mutta sitten jos me mietitään, että kuinka paljon osallisia oikeasti sit voi olla, että jokainen varmaan omassa hoidossaan. Mutta kyllä meillä vielä aika paljon on matkaa siihen, että meidän niin kuin väestö tai kansalaiset osallistuisivat keskusteluun siitä, että miten esimerkiksi meidän palveluita, mihin niitä sijoitetaan ja minkälaisia niitä pitäisi sitten olla. Ja vanhusneuvosto varmaan nyt näiden iäkkäiden osalta on yksi keskeinen foorumi ja minkälaiset mahdollisuudet sillä on vaikuttaa tämän hetken vaikka siellä kunnissa, niin varmaan erilaiset. Toiset vanhusneuvostot ovat löytäneet hyvät keinot ja toiset ehkä ovat vielä matkalla niiden keinojen äärelle, mutta tämä on niin kuin aika selkeästi tunnustettu ja tunnistettu näillä seutukunnilla, että tällaisen neuvoston sanan pitäisi painaa. No, tutkimustietoa on vähän, että löytyy tällaista patient and public involvement, joka on niin kuin tämä potilaan ja väestön osallisuus, niin ne todella menee tällaiseen yksittäiseen hoitosuhteeseen pääsääntöisesti. Ja sitten oli ruotsalainen tutkimus, oli iso väestötutkimus ja kyseltiin sitten, että mitenkä nämä kansalaiset näkevät tämän osallisuuden. Itse asiassa oli mielenkiintoista, että 68% näistä vastaajista, tuolla oli yli 3000 vastaajaa, ne halusi passiivisen potilaan roolin. Eli että homma hoidetaan ja sillä hyvä ja olen palvelun piirissä sen ajan, kun pitää olla. Ja 44% halusi osallistua paikalliseen päätöksentekoon järjestämistavasta ja palveluiden toteuttamisesta keskusteluun. Ja oli eniten tietoa nyt, varmaan suuri osa näistä julkaisuista, mitä löytyi, niin ne koski jollakin tavalla mielenterveyspalveluiden kehittämistä. Että olla osallisena toimijana siellä palveluiden kehittämisessä. Ja erityisesti sitten oli, kun oli tehty tutkimusasetelmia, niin siellä oli myöskin sitten asiakkaat mukana niiden tutkimusten asetelmien rakentamisessa. No, tästä yhteenvetona voisi miettiä näitä näkökulmia, että meillähän on tehty tyypillisesti erilaisia tyytyväisyyskyselyitä ja kyselty asiakkailta erilaisin välinein ja mittarein, että miten nyt onnistuttiin. Tässä on semmoinen pulma, että se tarkastelun näkökulma suuntaa taaksepäin. Se on tällainen retrospektiivinen. Ja mitäs me sitten ehkä sille voimme tehdä? Et toki asiakkaiden palaute on aina tärkeää ja niistä voidaan oppia. Ja näitä pitää kerätä, että ei tarkoita sitä. Mutta jos tämä olisi nyt
ainoa lähestymistapa, niin silloin tämä asiakkaan osallisuus ei ehkä olisikaan kovin selkeästi taas semmoinen punainen lanka tai ajattelumalli. Ja me voitaisiin ajatella esimerkiksi nyt niin, että me ammattilaiset pohdimme, että mitä me tiedämme tai mitä me itse ajattelemme potilaista, asiakkaista. Ja tämä tarkoittaa nyt vaikka näitä eettisiä kysymyksiä, että me tunnistamme ne eettiset lähestymistavat. Ja miten hyvin me tunnemme potilaamme, niin tämä suuntautuu tulevaisuuteen. Esimerkiksi nyt voidaan sitä kysyä, että ne alueet, jotka on menestyneet hyvin palveluiden kohdentamisessa, niin siellä on kyllä johtajistolla ollut hyvä tieto siitä, että minkälaisia asiakkaita meidän alueella on, minkälaisia palvelutarpeita, minkälaisia sairauksia ihan isolla tasolla. Ja tätä tietoahan varmasti on meillä saatavana, kun me vaan sitä osaamme kysyä. Ja tämä RAI, joka nyt sitten on tämmöinen vertailutietokanta, niin tämähän on tosi hienoa, että me tiedämme niin kuin meidän asiakkaista. Ja sitten me voimme sitä tietoa käyttää ohjaamaan myöskin sitä tulevaisuutta. Et kysymys on niin kuin tarkastelun näkökulmasta. Tällainen kuva vain siksi, että kyselen tässä, että tämä on aika mielenkiintoinen, että millä tavalla tulee sitten terveitä iäkkäitä, kun näyttää siltä, että Suomessa tällainen terveyskremppa alkaa aika aikaisin. Ja tässä on nimenomaan niin kuin raportoidut tai löydetyt diagnoosit, kroonisia sairauksia. Ja suomalaisilla se kremppa alkaa tuolla 56-7 ikävuoden välillä sekä miehillä että naisilla. Ja tämä on kyllä niin kuin vähän erilainen profiili kuin mitä sitten vaikka tuossa Pohjoismaissa muissa tai monessa Euroopan maassa. Ja tämähän varmaan nyt tarkoittaa myöskin sitten, että ollaanko me nyt huolehdittu sitten vaikka terveyden edistämisestä vai ollaanko me kauhean sairauskeskeisiä ja tällaisia järjestelmäkeskeisiä, että millä me muutetaan tätä näkymää, mihin tämä kompetenssi pitää lisätä ja missä vaiheessa. Että mulla ei tähän ole mitään yksiselitteistä niin kuin ratkaisua ja se kysymys tässä on taas eettinen. Että millä me nyt sitten tavoitamme näitä ihmisiä, joilla on terveysongelmia ja mitenkä me kohdistamme myös näitä terveyttä edistäviä palveluita. Ja toinen dia, tässä on, pahoittelen, täällä on vähän vanhoja tietoja, tilastotietoja, mutta se ei ole se pointti, vaan meillä on tässä nyt vaikka muistisairaus sitten tarkasteltavana, että muistisairaita henkilöitä on paljon hoidossa erilaisissa hoidon ympäristöissä ja hoitotyötä tekevät kohtaavat muistisairaita päivittäin. Ja mikä on nyt sitten se kompetenssi, millä vastataan tähän näkymään, että on arvioitu, että Suomi tuolla, kun se ikääntyy, niin tämä muistisairaus myöskin liittyy siihen solun vanhenemiseen. Eettinen kysymys on se, että meillä on valtakunnassa alueellisia eroja siitä, että miten ihmiset ovat palveluiden piirissä. Ja tässä nyt puhutaan ympärivuorokautista hoitoa. Meillä on myöskin hyvin erilaisia välimuotoisia palveluita ja se, että muistisairaus ei tietysti vuoteesta auta, sitä sängystä auta. Ja varmaan tämä oli kiva esimerkki täältä Varsinais-Suomesta. Täällä on paljon tehty muistisairaiden ihmisten niin kuin hoidon kehittämiseksi ja se, että voitaisiin asua kotona niin kauan kuin se on niin kuin eettisesti ja ylipäätänsäkin niin kuin kestävää ja mahdollista. No, sitten tullaan näihin palveluiden järjestämisiin ja vähän ehkä sillä tavalla tylsään asiaan, että puhutaan myöskin osittain resursseista ja rajoista, mutta tätä, jos eettisyyttä pohditaan, niin musta tämän hetken mietintä pitää kohdistaa tähän, että meidän pitää tunnistaa, että kaikki resurssit on aina rajalliset tietystä näkökulmasta. Ja vaikka me lisäämme rahaa Suomessa palvelujärjestelmään, mitä sillä saadaan aikaan, kuin jos se sama raha vaikka tuolla Afrikassa johonkin maahan, jos me laitamme vaikka 5 miljardia, niin mitä sillä saadaan aikaan? Meidän pitää pohtia myöskin sitä. Mutta tästä suhteesta ajatellen, niin resurssit on aina rajalliset. Ja nyt tietysti kysymys kuuluu, että mitenkä siis näitä rajallisia resursseja jaetaan? Tämähän on eettinen kysymys. Ja tässä nyt pitäisi oikeudenmukaisuutta pyrkiä tarkastelemaan ja että ihmiset ovat tässä suhteessa yhdenvertaisia. Että kun palvelun tarve on, niin palvelu sitten saataisiin samanmoisin kriteerein. Ja vielä niin, että ympäri vaikka Suomen valtakunnan
No täällä mä haluan heittää tämmöisiä ajatuksia myöskin tässä, että puhutaan tarpeesta, meriitistä, vaikuttavuudesta. Ja hetken päästä näytän muutaman lisäajatuksen tästä. Mutta meidän pitää tässä kohdan muistaa tällainenkin paradoksi, että terveys on aina rajallista siinä mielessä, että me vanhenemme ja ikääntyvään soluun tulee kaikenlaista terveyskremppaa. Mutta tämä kysyntä sen terveyden edistämiseksi tai ylläpitämiseksi on ääretön. Kaikki haluavat palveluita, kaikki haluavat pitää niin kuin terveyttää yllä. Tämä, joka tapauksessa tämä eettisestä näkökulmasta on tällainen epäbalanssi tässä. Ja se tarkoittaa tietysti sitä, että nyt meidän pitäisi pystyä kohdentamaan terveyspalvelut oikein, ja silloin se tarkoittaa aina joitakin kriteereitä. Ja isolla tasolla tarkastellen tämä makrotaso, niin näitähän tehdään valtion tasolla, että katsotaan sisältöä ja määrää ja mitä palveluita on tarjolla ja missä niitä palveluita olisi tarjolla. Että joka niemessä ja notkossa ei voida tehdä esimerkiksi äärimmäisen vaativia leikkauksia. Ja sitten se mikrotaso tässä, mikä koskettaa meitä kaikkia. Mitenkä me nyt siinä asiakassuhteessa, siinä yhden asiakkaan kanssa toimiessamme, sovellamme nyt sitten näitä kriteereitä. Eli tästähän se sitten syntyy se oikeudenmukaisuuden tai epäoikeudenmukaisuuden tuntemus tai tunne asiakkaalle. Ja tässä on tällainen termi kuin rationing, joka nyt liittyy sitten siihen isoon hankkeeseen ja sitä ennen kuitenkin muutamia tällaisia ajateltavia asioita. Et näistä kriteereistä paljon puhutaan, niin mikä on hyväksyttävä kriteeri? Millä perusteella me jaamme nyt sitten vaikka palveluita? Niin varmaan se, että kellä on oikeus käyttää siis vaikka Suomessa nyt terveyspalveluita. Kenellä on suurin tarve? Tämä on tällainen tarveperustainen lähestymistapa. Tai se, että sen palvelun piiriin tuleminen, eli kysymys on, että onko niin kuin ensin tulleet, kuka kysyy ensin tulleet, ovat oikeutettuja. Mutta sitten tulee tällaisia vähän niin kuin kyseenalaisia, ja kun me mietitään näitä yksittäisiä palvelusuhteita, niin joskus miettii sitä, että ollaanko me tietoisia, että pohdimmeko, että tuleeko nuorempien edeltää ikääntyneitä. Ja en väitä ollenkaan, että näin on, koska ikä ei voi olla minkään priorisoinnin peruste. Mutta on hyvä kysyä tämä kysymys. Toinen on sitten tällainen, mitä esimerkkinä käytetään, tällainen social word, joka tarkoittaa sosiaalista arvoa, arvokkuutta. Eli pitäisikö yhteiskunnan arvokkaampien edeltää vähemmän arvokkaampia? Ja sitten tämä käyttäytymiskysymys, eli tuleeko syyttömien edeltää syyllisiä? Eli tässä on kysymys näistä itseaiheutetuista, me puhutaan itseaiheutetusta sairauksista, mutta mikä nyt sitten on milloinkin itseaiheutettu sairaus? Et kun me käytetään tällaisia lähestymistapoja tai asioita, nämä on hyvä tunnistaa, koska itse asiassa mä en tiedä, onko näille ollenkaan niin kuin mitään perustetta, ja eettisestä näkökulmasta toivon mukaan nyt pystyin perustelemaan, että itse asiassa ei ole. Mutta kysymys on siitä, että miten nämä makrotason asettamat kriteerit nyt sitten tasapainotetaan ihan siellä asiakas-potilassuhteessa. Ja nyt ihan lopuksi muutama sana tästä, mitä tämä hoitotyön säännöstely, rationing on. Ja tässä lähdetään nyt siitä, että meillä ei olisi resursseja kaikkeen siihen, mitä asiakkaat tarvitsevat. Ja tässä hankkeessa, vaikka se saattaa, joissakin maissa hoitajat ovat loukkaantuneet, mutta silloin se ymmärretään väärin, että hankkeessa pyritään etsimään nyt niitä prosesseja, että miten tällainen tilanne syntyy, että miten me kohdistetaan oikein se resurssi, että kun se on aina rajallinen. Ja itse asiassa sitten, kun puhutaan tällaista missed care, niin se syntyy tämän prosessin tuloksena. Eli meillä on ihan tarpeelliseksi arvioitu hoito, vaikka nyt RAI-arviointisysteemillä. Me tiedetään, että mitä tarvitaan. Mutta se kysymys tulee sitten, että ehdinkö, pystynkö, onko samanaikaisia tarpeita ja täytyykö mun jättää joku tekemättä.
Ja aina kun niin kuin päätän tehdä jotain, niin joku muu jää tekemättä. Ja onko se niin kuin toisen asiakkaan hoito vai onko se sitten, mikä se on, joka jää tekemättä? Vai priorisoidaanko meillä nyt vaikka dokumentaatiota? En sano ollenkaan, se on todella tärkeää, että kaikki asiat dokumentoidaan. Mutta silloin, kun asiakkaalla on joku akuutti tarve, että me tehdään koko aika hoitajat ihan arjessa pieniä päätöksiä. Ja mä hyppään tuon yli. Eli mitä tämä priorisointi nyt sitten, että tämmöinen eettinen asia tarkoittaa? Se on joka tapauksessa tärkeysjärjestykseen laittamista. Mutta täytyy huomioida, että meidän kaikki päätöksenteko ei ole resursseista kiinni. Eli me joka tapauksessa hoitajat joutuu työssänsä pohtimaan tarpeita, potilasryhmiä, terveystilanteita, tilanteen vakavuutta, kiireellisyyttä, myöskin sitä ikää ja arvioitua hyötyä. Ja jokaisessa näissä päätöksessä, niin siinä aamutoimessa tai päivän missä tahansa toimessa, niin teen myöskin eettisen päätöksen. Kun teen jotain muuta jää sillä hetkellä tekemättä. Mä hyppään ihan vaan viimeinen kuva tässä, että kun mä viittasin alussa, että ympäristö on vähän käytetty, niin meidän hoitotyöympäristöt ovat kovasti laitosmaisia, sairaalamaisia. Tässä on muutama kuva, mikä voisi virittää ehkä sitten keskusteluja teidän siellä yksiköissä, että mitä me voitaisiin tehdä. Et muistisairas on menossa aina jonnekin ja tämä on pussipysäkki, johon ei kukaan ole vielä jäänyt. Kiitos.